Näytös alkaa. Tää sun poikaystävä Kimmo, niin kyllä siinä on jotain niin tolkuttoman löysää ja epämiehuullista. Mitäs kuuluu? Ihan hyvä. Mitäs sulle? Ehkä tää niinku asuja tai jotain semmosia. Nää on nää uusselantilaiset merlot mulle ihan tuntematon alue. Onks tää nyt niinku heti hyvää vai pitääks tän antaa kypsyä? Tulta! Mäyräkoiramme kepsu. Täällä palaa. Missä? Täällä. Hän lentää pois. Mikä vittu sua nauraa? Ei kahti. En olekaan ennen koemannut arppa. Uskon, mutta suosittelen lämpimästi. Tiedä, mitä miettimistä siinä on. Joko te ootte tai sitten ette ole. Onko tää joku teinidisko? Mennäänkö nyt kylpeä siellä koko illan? No niin, nyt on aihetta. Killistä.